Onko sä ok? Mun pitää kertoa sulle jotain. We want to send you back in time to prevent global warming. Ne kehitti keino lähettää henkilömuistot menneisyyteen, syntymähetkeen. Mä näytän sulle jotain, joka muuttaa sun elämän lopullisesti. Koko maailman kohtalo meidän harteilla. Ei mitään stressiä. Meillä on vaan tää yksi planeetta ja se on meidän lainassa. Ja sinä meinasit laittaa luonnonlait uusiksi. Sä oot tehnyt niin paljon pahaa. Satuttanut muita. Mut kaikkea voi hyvittää. Tässä on jotain tuttua. Ihan kuin me oltais aina juteltu. Ehkä edellisessä elämässä. Ei meistä kukaan ole mikään pelastaja. Me voidaan korkeintaan auttaa toista pelastamaan itsensä. Kuka sä olit aikaisemmin? Tulevaisuudessa.